Oikein paljon tervetuloa tutustumaan Koulutuskoneeseen ja katsomaan tätä esittelyvideota. Minä olen Ilpo Tuononen, toinen Koulutuskoneen kehittäjistä. Koulutuskone on meidän jo vuodesta 2014 lähtien kehittämä kokonaisvaltainen alusta, joka sisältää kaikki tarvittavat toiminnallisuudet koulutusliiketoiminnan pyörittämiseen, verkkosivusto, verkkokurssit, verkkokauppa, asiakasviestintä, asiakkuuden hallinta, yhteisö. Kaikki nämä toimii yhden ja ainoan järjestelmän alla saumattomasti toistensa kanssa. Ei tarvitse enää hyppiä eri työkalujen tai järjestelmien välillä järjestelmästä toiseen tai miettiä, miten tietoja saadaan siirrettyä eri järjestelmien välillä. Koulutuskone on myös modulaarinen alusta, joka kasvaa liiketoimintas mukana, eli pystyt aloittaa kevyesti vaikka yhdellä tuotteella ja lisäämään toimintoja sitä mukaan, kun liiketoimintas kasvaa. Tässä on vielä lyhyesti näytettynä nämä meidän 5 päätuotetta, eli sivusto. Tällä pystyy rakentamaan ammattimaisia verkkosivuja, jotka myy sinun puolestasi ulkoasua, pystytään räätälöimään täysin sinun yrityksesi ilmeisiä ja tavoitteeseen. Oppipaikka on helppokäyttöinen koulutusympäristö, jolla pystyy luomaan monipuolisia verkkokursseja, hallinnoimaan opiskelijoita, seuraamaan oppimistuloksia. Kauppapaikka on kokonaisvaltainen verkkokauppa-alusta, ja tämä on täysin integroitu muuhun alustaan, eli pystyt myymään käytännössä mitä tahansa koulutukseen liittyviä tuotteita, fyysisiä tuotteita, digitaalisia tuotteita, palveluita, aikavarauksia, monivalintatuotteita, ihan käytännössä minkälaisia tahansa tuotteita. Ja kauppapaikka on tietenkin liitetty kotimaisiin maksupalveluihin, eli pystyt antaa asiakkaalle mahdollisuuden ostaa kotimaisilla maksutavoilla. No, yhteisö on sitten vuorovaikutteinen oppimisympäristö, jossa opiskelijat pystyvät verkostoitumaan, keskustelemaan, tukemaan toisiaan, ja sieltä löytyy myös oma verkkokurssialusta erikseen. No sitten viestintäkeskus on markkinointiautomaatio asiakkuudenhallintajärjestelmä, sähköpostimarkkinointijärjestelmä, joka auttaa sinua kasvattamaan liiketoimintaa älykkäästi. Mutta sitten hypätään ihan tänne ylläpitäjän puolelle, pääset suoraan nyt jo näkemään, miltä koulutuskone näyttää täällä ylläpitäjän näkövinkkelistä. Lähden käymään läpi kaikki koulutuskoneen perustoiminnallisuudet, niitä löytyy täältä suhteellisen paljon, niin kuin näet, valikkoja on täällä paljon. Käyn tässä videossa ainoastaan läpi hyvin pääpiirteittäin kaikki nämä valikot, mitä täältä löytyy, minkälaisia toiminnallisuuksia, mitä koulutuskoneella pystyy tekemään. Tarkemmin löydät tietoa eri tuotteista niiden omilta sivuiltaan, löytyy lisää videoita, ja tietenkin mikäli haluat tarkemman esittelyn, niin löydät täältä meidän verkkosivujen yläkulmasta esittelypainikkeen, niin sieltä voit varata henkilökohtaisen esittelyn. Mutta lähdetään käymään läpi tosiaan nytten koulutuskoneen toiminnallisuuksia. Olen kasannut nämä koulutuskoneen toiminnallisuudet, pyrkinyt kasaamaan nämä tänne suhteellisen loogisessa järjestyksessä. Ensin löytyy sivustoon liittyviä toiminnallisuuksia, sitten löytyy käyttäjähallinta, sitten on järjestelmähallinnan tai ylläpitäjän automaattoritoimintoja, verkkokouluttamisen toimintoja, yhteisöä, viestintäkeskusta, verkkokauppaan liittyviä toimintoja. Täältä näitä löytyy, ja nyt jos otat meiltä alustan käyttöön, niin et välttämättä näitä kaikkia valikoita edes näekään, riippuen minkä tyyppisen alustakokonaisuuden haluat käyttöön, niin sen mukaan me kasaamme sulle juuri sellaisen kokonaisuuden kuin haluat. Eli tässä tullaan siihen yhteen koulutuskoneen tosi suureen vahvuuteen, vaikka me ollaan rakennettu tästä valmis alusta, kaikki nämä toiminnallisuudet täällä on rakennettu, me pystytään täältä täysin räätälöidysti asiakkaan tarpeen mukaan ottaa käyttöön sellaisia toimintoja, mitä asiakas tarvitsee. Koulutuskoneen pohjana on maailman käytetyin julkaisujärjestelmä WordPress. Yli 40% kaikista maailman verkkosivusta on rakennettu WordPressillä, ja meilläkin verkkosivusto rakennetaan WordPressillä ja siihen erikseen tarkoitetulla ulkoasuteemoilla, joita on 890 valittavissa, joiden avulla sitten sivustot rakennetaan. Verkkokauppana toimii WooCommerce, maailman käytetyin verkkokauppa-alusta, joka antaa sitten mahdollisuuden siihen, että me pystytään rakentamaan hyvin monipuolisia tuotteita myyntiin, ei pelkästään verkkokursseja, vaan voisi sanoa, että kaikenlaisia tuotteita, mitä nyt vaan haluatkaan myydä, niin niitä pystytään meidän verkkokaupassa myymään. Sitten koulutusjärjestelmänä toimii LearnDash, se näkyykin täällä, LearnDash-valikko löytyy täältä. WordPressin kaikkein käytetyin verkkokouluttamisen lisäosa on kyseessä. Sitä käyttää tuhannet ja tuhannet käyttäjät, yritykset ja yhteisöt maailmalla.
Ja sitten on yhteisön ja viestintäkeskuksen toiminnallisuudet on oma iso kattava lisäosa kokonaisuutensa, semmoinen kuin Fluent, niin sitten ne kaikki on tänne rakennettu käyttöön. Ja niin kuin näet, niin nämä valikot täällä on hyvin pitkälti kaikki suomenkielisiä. Ollaan pyritty tänne myöskin ylläpitäjän käyttöliittymään rakentaa kaikki toiminnallisuudet ihan kokonaan suomen kielellä. Joitakin toiminnallisuuksia täältä löytyy niin kuin vaikka kurssiavaintoiminnallisuudet, siellä ei kaikki ole suomen kielellä, joitakin yksittäisiä lisäosia saattaa olla siten, että ne ei ole suomenkielisiä, mutta aina loppukäyttäjän, eli opiskelijan käyttöliittymä, pyritään pitämään aina tietenkin ihan täysin kokonaan suomenkielisenä, mutta voisi sanoa, että vähintään 95% on käännettynä myöskin tämä järjestelmähallinnan puoli. Mutta sitten lähdetään käymään ensimmäisenä sivustoon liittyviä asioita, ja täältä ensimmäistä valikosta löytyy tosiaan sivusto. Sivusto tarkoittaa siis sitä, että pystytään rakentamaan koulutuskoneen avulla sinun yrityksesi verkkosivusto ihan täysin suoraan tänne järjestelmän sisään. Ja käytännössä se tapahtuu siten, että hypätään täältä ensin tuonne ulkoasun puolelle. Täältä löytyy nämä ulkoasuteemat. Ne on täällä aloitusmallit valikossa ja täältä löytyy useita kymmeniä valmiita ulkoasuteemoja. Niin kuin näet, niin täältä löytyy paljon ulkoasuteemoja. Nämä ulkoasuteemat, näihin löydät, kun menet tuonne verkkosivustotuotteeseen tutustumaan tarkemmin, niin löydät sieltä tarkemmin linkit, mistä pääset selaamaan näitä ulkoasuteemoja. Eli täällä on valmiiksi suunniteltuja ulkoasuteemoja ja sitten on mahdollista käyttää myös tällaisia tekoälyn avulla rakennettuja verkkosivustoja, mutta suosittelen käyttämään tätä pre-design templateja, eli näitä valmiiksi tehtyjä ulkoasuja. Eli käytännössä täältä valitaan mieleinen ulkoasuteema, me asennetaan tämä teema asiakkaalle käyttöön, sen jälkeen me rakennetaan valikkorakenteet, määritellään brändivärit, teemavärit, fontit, kaikki nämä alaviitteet tai alatunnisteet, kaikki rakennetaan asiakkaalle valmiiksi, jonka jälkeen asiakkaan on helppo lähteä rakentamaan sisältöjä suoraan tänne verkkosivuille. Ja me toimitaan tässä taustalla kumppanina, annetaan apua, että tarvittaessa rakennetaan vaikka verkkosivuja avaimet käteen palveluna asiakkaille. Mutta tämä on sellainen, voisi sanoa, kaiken alku on tämä niin oman brändin rakentaminen, verkkosivuston rakentaminen. Sulla voi toki olla verkkosivut jo rakennettuna jonnekin muualla, se ei ole mikään ongelma. Sitten me liitetään vaan muut koulutuskoneen kriittiset toiminnot, eli oppipaikka, jos on verkkokurssit, mahdollisesti yhteisö, kauppapaikka, nämä liitetään sinne sinun verkkosivustoon. Mutta verkkosivuston rakentaminen on tosiaan mahdollista tänne. No sitten täältä, eli nyt jos täältä sitten vilkaistaan noita verkkosivuston sivuja, niin näet, että tänne on rakennettu kaikki tarvittavat sivupohjat. Näitä on helppo lähteä täältä muokkaamaan. Ja tietenkin lisäämään uusia sivuja. No sitten ulkoasut valikosta, täältä löytyy valikot, jolla määritellään sivustolla olevat päävalikot, alavalikot, minkälaisia valikoita nyt ne tahdotaankaan käyttää. Täältä päästään näkemään, kun käydään sivuston puolella vierailemassa, niin täällä kirjautuneena näkyy tällaisia valikkoja ja sitten täällä nyt ei kirjautuneena, niin valikot on vähän erinäköiset. Näitä voit käydä itsekin täältä meidän demosivustolla kattelemassa, mitä täältä kaikkea löytyy. Täältä löytyy oppipaikan mallikurssi esimerkiksi, jonka pääset näkemään ilman mitään. Näin. Tämä pystyy täältä hankkimaan suoraan verkkokaupasta, vaikka tämä on maksuton, niin näet sitten. Mä näytän tuossa sitten, miten se tapahtuu. Sitten mukauttimella, tämänkin voin tästä nopeasti näyttää, mukauttimella määritellään kaikki verkkosivuston ulkoasuun liittyvät asiat, eli värimaailma, täältä löytyy suoraan väripaletteja, 3 ennalta määriteltyä väripalettia, jotka tulee teeman mukana, ja nämä pystyy kaikki värit täältä määrittelemään täysin sinun brändis mukaan.
Eli tosiaan maailman käytetyn julkaisujärjestelmä WordPress, kun tässä on taustalla sekä tosi kattava ja laadukas ulkoasuteemakirjasto eli Kadence, niin näiden avulla pystytään helposti ja näppärästi nopeasti rakentamaan sekä niin kuin laadukkaat verkkosivut, että yhtä lailla pystytään sitten sinne rakentaa kaikki nämä kriittiset toiminnallisuudet käyttöön. Painikkeisiin löytyy omat toiminnot, typografia, omat toiminnot. En tässä nyt käy tarkemmin tällä videolla tätä mukauttimen käyttöä, mutta näytän vaan, että täältä tämä nyt löytyy. No sitten blogeja voit luonnollisesti rakentaa myös halutessasi tänne. Täältä nyt näet, että meillä esimerkiksi tänne on omia blogeja, ollaan tänne kirjoitettu. Ne löytyy täältä. WordPress on alun pitäen rakennettukin, tai se on syntynyt nimenomaan blogialustaksi, ja siitä se on lähtenyt laajenemaan, se on noin 25 vuotta vanha tavallaan tämmöinen avoimen lähdekoodin kehittäjäyhteisö, joka kasvaa ja kehittyy, ja sitä kautta pystytään rakentamaan laadukkaita verkkojärjestelmiä WordPressin ja tarkasti valittujen lisäosien avulla. Eli nämä kaikki, niin kuin mitä näet täältä näitä valikkoja, niin nämä on erillisiä lisäosia. Me ollaan sieltä 2014 vuodesta lähtien vertailtu, testattu, kokeiltu varmasti yli 200 erilaista lisäosaa ja otettu käyttöön sellaisia lisäosia, joita ensinnäkin meidän asiakkaat tarvitsee, mutta sellaisia, jotka toimii yhteen tämän kaiken muun järjestelmän kanssa. Että se on tosi kriittistä tällaisessa WordPress-sivustossa, että valitset sinne just oikeanlaisia lisäosia, joka toimii sen kokonaisjärjestelmän kanssa. Mutta me hoidetaan tämä tekninen asia siitä, että tavallaan sinun tarvitsee huolehtia, mutta näet vaan, miten tämä WordPress mahdollistaa tosiaan tosi monipuolisten järjestelmien rakentamisen. No sitten on mediakirjasto, löytyy täältä. Mediakirjastoon lisätään kaikki kuvat, kaikki liitetiedostot. Täällä näkyy mulla meidän sivuston kuvia, liitetiedostoja. Tänne voi mediatiedostoja tuoda raahaamalla omalta koneelta suoraan tänne mediakirjastoon, tai sitten sitä mukaan, kun rakennat tuota verkkosivuja, niin pystyt sitäkin mukaan tuomaan tänne sisältöjä tai rakennat verkkokursseja. Ja täältä löytyy sitten videokirjasto, eli on mahdollista, että lataat videot tänne meidän alustalle, meidän palvelimelle, tai sitten voit käyttää myös sinun omia, esimerkiksi Vimeon, YouTuben, Vistian, Dreambrokerin, missä sulla videota onkaan omalla videojakelualustalla, voit käyttää suoraan sitä ja liität vaan sieltä tai upotat sieltä omalta videojakelualustalta ne videot suoraan täällä verkkokursseille tai sivuille, minne tahdotkaan niitä videoita upottaa. Mutta on siis mahdollista käyttää meidän omaa videojakelupalvelua, joka täältä löytyy. No sitten tänne on laittanut yhden esimerkin chattityökaluista. Me ollaan itse käytetty tällaista kuin Crispin chattityökalua. Tarkoittaa siis sitä, että verkkosivuille on mahdollista saada chattityökalut käyttöön. Ja siihen on paljon olemassa erilaisia chattityökaluja. Me nyt ollaan päädytty Crisp-chattiin, niitähän löytyy, ja tekoälypohjaisia chattityökalujahan löytyy nykypäivänä jo vaikka kuin paljon. No Sitekit on Google Analyticsin toiminnallisuudet. Jos sulla on Google Analytics käytössä, niin me saadaan helposti ja näppärästi liitettyä se sinun Google Analyticsin tili tähän verkkosivustoon, jolloin pääset Google Analyticsinkin kautta näkemään kaikki sivustolla tapahtuvat toiminnot. Meillä on erikseen lisäksi kyllä myös oma sivuston tilastotyökalu tänne järjestelmän sisään rakennettuna. Täällä ei meillä nyt hirveän paljon vielä mitään ole, kun tämä on demosaitti ja en ole tätä ei vielä julkaistu eikä mitään, mutta niin kuin näet, niin täältä löytyy kyllä tällaiset perusanalytiikat löytyy järjestelmänkin sisältä. No evästeet on nykypäivänä tietenkin tosi olennainen asia. Täältä pystytään luomaan evästetoiminnallisuudet käyttöön. Lomakkeita käytetään tai voidaan käyttää verkkosivustolla paljon. Sulla voi olla tilauslomakkeita, sulla voi olla asiakastyytyväisyyslomakkeita, palautelomakkeita, yhteydenottolomakkeita. Niihin kaikkiin löytyy tosi hyvät työkalut erillisistä lomaketyökalusta ja sitten lisäksi tässä Cadencessa eli ulkoasuteemassa on myös niin kuin omat lomaketyökalunsa, niistä sitten tarkemmin omilla videoillaan. Tilastot tuossa kävinkin jo läpi.
No sitten on sivusto yleisasetuksia, löytyy täältä. Nämä yleensä määritellään, tai tietenkin määritelläänkin asiakkaiden kanssa aina. Niin kun me hoidetaan nämä, niin asiakkaat ei tarvitse yleensä näistä huolehtia, mutta mikäli haluaa vaikka esimerkiksi keskusteluun liittyvät asetukset käydä täältä määrittelemässä, että mistä kommenteista lähtee vaikka ilmoitukset ylläpitäjille, tai täytyykö ylläpitäjä esimerkiksi käydä hyväksymässä ensimmäinen kommentti ennen kuin kommentoija pääsee laittamaan, mutta tosiaan niin kommentointi eli keskustelupalstat niin on tosi olennainen osa tietenkin meidän alustaa. WordPressissä löytyy omat keskustelutoiminnallisuudet, mutta sitten yhteisö on ihan täysin erillinen yhteisöllinen alusta, jossa on vielä paljon monipuolisemmat keskustelutoiminnallisuudet. Hakukoneoptimointi on tietenkin tosi tärkeä asia. Nykypäivänä kun verkkosivuja rakennetaan, hakukoneoptimointiin löytyy omat asetuksensa kanssa tietenkin täältä. Ne pystyy täältä määrittelemään. Ja hakukoneoptimointiin löytyy myös näppärät suorat valmiit työkalut täältä. Nyt kun avaan täältä sivut, niin näet täältä, että hakukoneoptimointiin on olemassa oma työkalunsa, joka tässä vihreällä värillä osoittaa, että onko tämän sivun hakukoneoptimointi kunnossa. Jokainen ainoa sivu, blogi, verkkokurssin sivut, kaikki nämä, niin jokaisessa on käytössä tämä hakukoneoptimoinnin työkalu. Eli käytännössä kaiken pystyt hakukoneoptimoimaan, ja sitten jos et tarvitse käyttää tätä meidän hakukoneoptimoinnin työkalua, tähänkin on olemassa muita kattavampia työkaluja. Esimerkiksi Yoast, osa meidän asiakkaista tykkää käyttää sitä, niin nämä pystytään ottaa käyttöön. No sitten hypätään tuolta verkkosivuston puolelta tänne käyttäjähallinnan puolelle, ja täältä löytyy kaikki, käyttäjät valikosta löytyy kaikki järjestelmän käyttäjät. Niin kuin näet, niin mulla on täällä nyt 17, nämä on testikäyttäjiä käytännössä kaikki, joilla on nyt testannut tätä. Me ollaan rakennettu tänne demoympäristöön niin paljon kaikkia toiminnallisuuksia, niitä on tarvinnut meidän paljon testata, sitä varten on rakentanut tänne testikäyttäjiä, mutta täällä on hyviä toiminnallisuuksia. Esimerkiksi tietenkin se, että täältä pääsee jokaisen yksittäisen asiakkaan tietoja näkemään, eli sinä ylläpitäjänä pääset näkemään täältä asiakkaan tietoja, tänne voidaan määritellä etunimi ja sukunimi, mikäli niitä tilauksen yhteydessä ei ole asiakas itse antanut. Täältä pystyy vaihtaa salasanan, tästä pystyy lähettämään salasanan palautuslinkin asiakkaalle. Täältä pystyy käsin lisää asiakkaita kursseille, poistaa kursseilta, lisää asiakkaita tai opiskelijoita ryhmiin, poistamaan ryhmistä. Yleensä näitä ei tarvitse käsin hallinnoida. Esimerkiksi kun verkkokaupasta asiakas ostaa verkkokurssin, niin silloinhan järjestelmä antaa automaattisesti käyttöoikeuden kurssille, eli käyttäjä siirtyy tänne kurssilleen. Näitä ei tarvitse käsin, mutta joskus voi olla, että tarvitsee käsin hallinnoida. Sitten täällä löytyy kaikki kurssit, joissa asiakas tai opiskelija on mukana. Täältä löytyy tarkemmat tiedot siitä, minkä verran opiskelija on kurssia suorittanut. Täältä pystyn ylläpitäjänä merkkaamaan vaikka koko kurssin valmiiksi, tai pystyn yksittäisiä oppitunteja täältä merkkaa suoritetuksi. Todistukset on sellainen tietenkin iso toiminnallisuus, automaattisesti muodostuvat todistukset, jotka muodostuu sen mukaan, kun nämä kaikki oppitunnit tai aiheet tai tehtävät, kyselyt on opiskelija suorittanut. Mutta tämä käyttäjähallinta on tosiaan hirmu hyvä ja näppärä toiminnallisuus kaiken kaikkiaan täältä. Ennen kaikkea se on tuo salasanan lähettäminen, mistä saattaa tulla asiakkaalta kyselyä, että ei salasanan vaihtaminen jostain syystä onnistu, niin sen pystyy täältä ylläpitäjäkin tarvittaessa vaihtamaan. No sitten täältä löytyy kommentit, niin kuin sanoin, WordPressissä on tosi kattavat kommentointitoiminnallisuudet. Voit määritellä ihan vapaasti, käytätkö kommentteja, onko ne kurssikohtaisesti käytössä, onko ne oppituntikohtaisesti käytössä tai aihekohtaisesti käytössä. Osa meidän asiakkaista käyttää hyvinkin paljon kommentointeja, siellä saattaa olla tuhansia kommentteja, kaiken kaikkiaan opiskelijat pystyy keskenään siellä kommentoimaan toistensa kommentteja ja tietenkin ylläpitäjä toimii siellä moderaattorina. Mutta ne listautuu kaikki tänne, mikäli kommentit on käytössä. Mulla ei tässä vielä ole kommentteja, en ole laittanut käyttöön, koska yhteisö on taas enemmän semmoinen yhteisöllinen alusta, josta löytyy vielä paremmin ne kaikki kommenttitoiminnot. No automaattori on sitten tällainen, voi sanoa,
järjestelmäkehittäjän työkalu, jonka avulla pystyy rakentamaan hyvin monipuolisesti erilaisia automaatioita. Tällainen verkkopalvelun kehittäminenhän on paljon sitä, että esimerkiksi vaikka kun myydään jäsenyyttä jossakin verkkokaupassa, niin automaatioiden avulla annetaan käyttöoikeuksia, poistetaan käyttöoikeuksia. Opiskelija on suorittanut vaikka jonkun tehtävän, niin siitä voi laueta joku automaatio. Näitä löytyy täältä paljon ja toimii tosiaan suoraan kaikkien meidän tämän WordPressin tuotteiden tai WordPressin lisäosien välillä, mutta sitten täältä löytyy automaatioita, jos ajatellaan, että sulla on vaikka markkinointiautomaatiojärjestelmä käytössä, vaikka Mailchimp tai ActiveCampaign tai mikä tahansa muu, niin me pystytään helposti liittämään se sinun järjestelmä tähän meidän järjestelmään, että vaikka nyt tuossa videoalussa kerroin, että tämä on kokonaisjärjestelmä, jolla pystyy hoitaa kaiken suoraan tämän järjestelmän sisällä, mutta tietenkin me pystytään myös integroimaan tätä meidän järjestelmää myös muihin järjestelmiin. Meillä on avoimet rajapinnat järjestelmässä, jonka avulla saadaan helposti ja näppärästi liitettyjä muita järjestelmiä meidän järjestelmään. No sitten Löndässiä jostain syystä tänne valikkoon ei saatu käännettyä suomen kielelle, tämän kuuluisi olla oppipaikka, mutta tämä nyt on täällä Löndäs LMS nimellä. Löndäs tosiaan WordPressin kaikkein käytetyin verkkokouluttamisen lisäosa, tosi kattava, monipuolinen järjestelmä, joka me ollaan tänne rakennettu siis siten, että kokonaisuudessaan tämä Löndäs on täällä, tai ehkä 95% Löndäs on täällä suomenkielisenä, eli ei tarvitse englanninkielisiä valikkoja sinun navigoida, vaan kaikki tapahtuu täällä suomenkielisessä järjestelmässä. Rakentajalla rakennetaan kurssijärjestelmät, näihin on omat tarkemmat opetusvideonsa olemassa. Täältä nopeasti vaan näytän, mitä kaikkea täällä on. Eli täällä näkyy esimerkiksi kurssille kurssitilat, avoin, tarkoittaa täysin avointa verkkokurssia, ei vaadi rekisteröitymistä, ilmainen vaatii rekisteröitymisen. Osta heti toistuva, nämä vaatii PayPalin tai Stripein, eli kansainväliset maksupalvelut. Näitä meillä harvemmin asiakkaat näitä käyttää, vaan käytetään tätä suljettu tilaa, kun halutaan myydä verkkokursseja suomalaisessa verkkokaupassa suomalaisilla maksutavoilla, niin silloin käytetään tätä suljettu tilaa. Mutta täällä on tosiaan näihin kurssiin liittyen omia toiminnallisuuksia, omia ominaisuuksia vaikka kuinka paljon. En tässä nyt sen tarkemmin käy niitä läpi. No sitten oppitunnit listautuu tänne, kun lähdet kursseja rakentamaan, luot sinne uusia oppitunteja. Kaikki oppitunnit muodostuu tänne oppituntikirjastoon omiksi oppitunneiksi ja täältä pääsee niitä helposti muokkaamaan tai sitten vaikka luomaan duplikaatteja oppitunneista. Kurssi ja Löndäs-kurssialusta on kolmiportainen kurssi tai neliportainen kurssi on päätaso, sen alla on osio, eli tämmöinen modulaarinen otsikkotaso, oppitunti on seuraava taso ja oppitunnin alla voi olla vielä aiheita. Eli tämä mahdollistaa hyvin tämmöisen moniportaisen opiskelutavan, että nyt jos näytän täältä, enpäs näytäkään, kun en ole tosiaan täällä, pitää tehdä se kirjautuminen. No tehdäänpäs näin, että näet tässä nyt saman tien, millä keinoin, kun mä kirjaudun tonne opiskelijana. Tai tehdäänpäs silleen, että mä näytän sen tarkemmin sitten, kun on käynyt nämä päävalikot läpi, niin näytän ihan, että millä keinoin verkkokaupasta ostetaan näitä tuotteita, niin näet suoraan se ostopolun. Eli hypätään sittenkin tästä, mennään tää oppipaikalle Löndässin valikot vielä läpi. Kyselyt tarkoittaa yleensä monivalintatehtäviä, oikein väärin tehtäviä, voi olla essee-tehtäviä, tämmöisiä pitempiä vastauksia, mutta näitä meillä asiakkaat käyttää paljon, eli siellä voi olla kurssin sisällä kyselyitä, joihin täytyy vastata oikein päästäkseen etenemään. Ja siellä on tietenkin automaattiset arvioinnit olemassa, eli opettajan tai kurssirakentajan ei tarvitse manuaalisesti niitä arvioida, ellei nyt sitten näin halua. Kyselyt voi koostua kysymyksistä. Sulla voi olla kysely, jossa on esimerkiksi vaikka 10 monivalintatehtävää ja 80% täytyy olla oikein, että pääset etenemään kurssilla esimerkiksi. No sitten todistukset löytyy täältä. Pystyt luomaan tänne todistuspohjia ja kun opiskelija on suorittanut kurssin kokonaisuudessaan valmiiksi, niin todistukset muodostuu siitä automaattisesti. Sitten ryhmätoiminnot on näppärät, pystyt rakentamaan kurssien ympärille omia ryhmiään ja
ryhmillä voi olla myös ryhmänjohtajat, on hyvät raportointityökalut ryhmänjohtajille, eli voit vaikka esimerkiksi jollekin isommalle asiakkaalle antaa asiakkaan yhteyshenkilölle voit antaa ryhmänjohtaja-oikeuden, jolloin tämä henkilö pääsee näkemään sen oman ryhmänsä tilannetta helppokäyttöisen käyttöliittymän kautta. Sitten on lähtötasokokeita, raportteja, sähköposti-ilmoituksia. Näitä käydään tarkemmin omilla videoilla, mutta näet vaan vähän lyhyen katsauksen siitä, että miten tämä toimii. Kurssiavaimet on toiminnallisuuksia, joiden avulla pystyt myymään vaikka 20 käyttöoikeutta jollekin kurssille, toimittaa tämän kurssiavaimen asiakkaalle ja asiakkaan opiskelijat kirjautuu järjestelmään ja kurssiavainten avulla kirjautuu oikeille kursseille tai ryhmiin. Sitten täällä on paljon erilaisia oppipaikan lisätoimintoja, nämä on tällaisia järjestelmän kehittäjän työkaluja, en tässäkään käy sitä tarkemmin läpi. No sitten on yhteisö, se löytyy täältä. Yhteisön ylläpitäminen toimii vähän eri tavalla, ei tarvitse mennä välttämättä tänne järjestelmähallinnan puolelle, vaan voi suoraan siirtyä tänne yhteisöportaaliin ja kaikki yhteisöön liittyvät asetukset löytyy täältä. Käyn näitäkin tarkemmin omalla videollaan läpi ja sitten kun tuossa lähdetään käymään käyttäjän asiakkaan kanssa tätä asiakkaan näkövinkkelistä tätä järjestelmän käyttöön, niin näytän siellä, miten se toimii. Ja voit toki itsekin testata tuolla meillä mallikaupassa ja malliyhteisössä, miten nämä toimii. Sitten täällä on viestintäkeskus, joka on tosiaan itsessään tosi monipuolinen järjestelmä. Tämän avulla hallinnoidaan kaikkia yhteystietoja. Täällä voi olla omat yrityskorttinsa esimerkiksi. Tänne voidaan rakentaa sähköpostimarkkinointikampanjat, tällä pystytään luomaan monenlaisia automaatioita. Eli tämä on samanlainen järjestelmä kuin vaikka MailChimp tai ActiveCampaign, tällaiset käytetyimmät monipuoliset markkinointiautomaatiojärjestelmät. Esimerkiksi vaikka automaatioita on tänne nyt luonut, voin näyttää esimerkiksi, miten toimii, kun ostetaan yhteisön verkkokurssi, eli tuolta yhteisöportaalista ostetaan verkkokurssi verkkokaupan kautta. Kun tilaus on verkkokaupassa valmiina, niin se käyttäjä automatisoidusti järjestelmä lisää sen sille tietyille kursseille tai tiettyihin keskustelutiloihin. Tosi monipuolinen järjestelmä löytyy suoraan sisältä, eli et tarvitse mitään MailChimpia tai vastaavaa, pystyt kaiken markkinointiautomaation, pystyt keräämään liidejä suoraan tämän järjestelmän avulla, tehdä liidille myyntisivuja ihan rajattomasti, kerätä liidejä tänne yhteystietoihin, lähteä myymään, markkinoimaan niiden avulla. Ja sitten pystyt hoitaa kaiken viestinnän, eli oppipaikan viestinnän, LearnDashin kurssiviestit esimerkiksi pystyt laittamaan täältä, samoin yhteisöön liittyvät viestit, kaikki hoituu tämän yhden järjestelmän avulla. No sitten nämä 4 ensimmäistä tärkeää päätuotetta, kun on käyty läpi, niin täältä löytyy viimeisenä tuolta löytyy viimeisenä vielä verkkokaupan toiminnot. Tässä mä otan sen vähän tuonne ylemmäs. Avautuu sieltä valikot. Näin, täältä löytyy verkkokauppaan liittyviä toiminnallisuuksia, verkkokaupan etusivu. Täältä löytyy kaikki tilaukset. Tämä on tosi näppärä toiminnallisuus, jos tarvii käydä katsoa jotakin yksittäistä tilausta, niin täältä avaamalla tilauksen tiedot, niin löytyy kaikki sen kyseisen tilauksen tiedot, milloin se on tapahtunut, minkälaisella sähköpostiosoitteella se on ostettu, mikä tuote siinä on kyseessä, paljon se on maksanut. Täältä pystyy lähettämään asiakkaille kuitit, jälkikäteen, jos asiakas jostain syystä ei niitä itse saa, järjestelmähän lähettää automaattisesti oston jälkeen kuitit sähköpostiin, eli harvemmin näitä tarvitsee käyttää, mutta täältä pystyy kaiken näistä tähän kyseiseen tilaukseen liittyen vaikka lähettää yksityisiä viestejä. Täältä löytyy tosi kattavat työkalut verkkokauppaan. Niin kuin sanoin tuossa video alkuvaiheessa, kyse on maailman käytetyimmästä verkkokauppa-alustasta, joka tosiaan mahdollistaa sen, että verkkokaupassa pystyy olemaan myynnissä käytännössä ihan mitä tahansa. Tästä nyt jos vilautan nopeasti verkkokauppaa, täältä löytyy, taas tuolta pois, täältä näet, lähden käymään tätä nyt tarkemmin kohta läpi, mutta näet, että verkkokaupassa voi myydä käytännössä mitä tahansa, siellä voidaan myydä verkkokaupan tuotesivuilla, näin ihan
verkkokaupan tuotesivut tai sitten ihan räätälöidyillä myyntisivuilla, niin kuin näet, niin tänne pystytään rakentamaan täysin räätälöidyt myyntisivut. Pystyy olemaan verkkokursseja, e-kirjoja, webinaareja, ryhmävalmennuksia, jäsenyyksiä, erilaisia tuotepalvelupaketteja, henkilökohtaisia sparrauksia, lahjakortteja, liikunta- ja hyvinvointiseteleitä. Käytännössä voisi sanoa ihan mitä tahansa on mahdollista myydä täällä koulutuskoneen verkkokauppapaikassa. Ja tosi kattavat raporttityökalut löytyy jäsenyyksistä, eli kestotilauksista löytyy omat toimintansa. Näihin liittyviä asetuksia. Me hoidetaan nämä yleensä aina kaikki asiakkaalle täysin valmiiksi, näistä ei tarvitse huolehtia, verokannat ja kaikki kuittipohjat ja tällaiset, niin me hoidetaan ne kuntoon. No sitten maksutapojahan voi olla monenlaisia, tämähän on tosi olennainen asia. Meillä asiakkaat käyttää, niin kuin me itsekin käytetään Visma-Paytä, mutta myös kaikki muut kotimaiset Paytrailit kautta checkoutit, Klarnat on mahdollisia. Sitten tietenkin nämä liikuntasetelit on mahdollista myös ottaa käyttöön maksutavoiksi. Upotetut korttimaksamiset tarkoittaa siis Visma-Payn toistuvaismaksullista toiminnallisuutta, jonka avulla voidaan myydä jäsenyyksiä automatisoidusti järjestelmää tai jäsenyys ostetaan korttimaksuun liittyen ja järjestelmä automaattisesti ylläpitää sitä käyttöoikeutta haluttuihin sisältöihin. Ne voi olla kursseja, ne voi olla yhteisön keskustelualueita, yhteisön kursseja. Ja sitten jos asiakas peruu sen jäsenyyden, niin järjestelmä automaattisesti poistaa käyttöoikeuden niistä sisällöistä. Eli ei tarvitse tehdä käsin mitään. No sitten täältä löytyy tarkemmin kaikki tuotteet. Tänne lisätään kaikki verkkokaupan tuotteet, niin kuin täältä nyt avaan, niin näet, että esimerkiksi vaikka täällä on yhteisön verkkokurssi, sille on luotu oma tuotteensa ja verkkokaupasta voidaan ostaa tämä tuote ja täällä on annettu käyttöoikeus. Mä kohta näytän ihan konkreettisesti, miten se tapahtuu se kurssin ostaminen. Tuoteviestit tarkoittaa verkkokaupan tuotteisiin liittyviä automaattiviestejä, eli esimerkiksi vaikka tietyn tuotteen ostajille saadaan lähtemään oma viesti. No erilaiset alennuskuponkit on tietenkin tosi olennainen asia. Verkkokauppaa, myyntiä, markkinointia. Tän nyt on laittanut tämmöinen 30% alennus. Täältä löytyy monipuoliset työkalut rakentaa erilaisia alennuksia. Ne voi olla ostoskorikohtaisia alennuksia, prosenttialennuksia, alennuksia liittymismaksusta. Käytännössä voisi sanoa ihan minkälaisia tahansa alennuksia on mahdollista WooCommercen näillä alennuskuponkitoiminnallisuuksilla myydä. No sitten täällä on vielä erikseen verkkokaupan tilastoja, jos tarvitset käydä katsomassa kuukausikohtaisia myyntejä esimerkiksi tai toimittaa kirjanpitäjälle esimerkiksi raportteja, niin niihin löytyy todella hyvät työkalut tietenkin täältä. No sitten itse järjestelmään liittyen täältä löytyy työkalut, joilla pystyy sekä viemään täältä järjestelmästä ulos tietoja että tänne tuomaan. Et ajatellaan, että sulla olisi vaikka joku toinen järjestelmä käytössä ja olisi tarvitsisi tuoda vaikka kaikki käyttäjät tänne, niin se onnistuu keskitetysti näin. Mutta tässäpä oli täällä tosiaan ylläpitäjän näkövinkkelistä se, että miltä näyttää konepeli alla koulutuskone, mitä kaikkea sillä pystyy tekemään. Ja nyt lähden käymään täältä nyt sitten, niin kuin äsken sanoin, niin malliksi vähän näytän sitä, että millä keinoin verkkokaupasta ostetaan tai järjestelmään kirjaudutaan. Tässä näet nyt, kun mennään hankkimaan tätä oppipaikan verkkokurssi, lisätään verkkokurssi ostoskoriin, näytetään ostoskori, tullaan tänne ostoskori yhteenvetosivulle, täällä voidaan käyttää alennuskoodeja, jos haluat niitä käyttää, tai sitten jos sulla on lahjakortteja myytynä, asiakkaat voi lahjakortteja täällä käyttää, sitten vaan siirrytään kassalle, ja täälläkin, jos olet aikaisemmin kirjautunut tai ostanut täältä järjestelmästä, niin voit täälläkin vielä kirjautua sisään, tai sitten, tässä pois eestä, tai sitten jos sulla on se alennuskoodi, niin sen voi laittaa vielä täällä. Mutta tähän sitten voidaan määritellä, minkälaisia tietoja kysytään maksavalta asiakkaalta, jos haluaa tällaiset vain niin kuin perustiedot kysyä, niin kuin vaikka tässä tapauksessa on kyse niin sanotusti palvelutuotteesta, ei tarvitse kysyä fyysisiä vaikka osoitetietoja, niin riittää, kun kysytään etunimi, sukunimi, sähköpostiosoite, ostopolku pysyy mahdollisimman yksinkertaisena, kun täytettäviä tietoja on mahdollisimman vähän, niin tähän vaan annan sitten
Henkilötiedot. Noin. Ja tilaussopimusehdot täytyy aina hyväksyä ennen kuin pääsee ostoa tekemään. Ja nyt sitten kun lähetetään tilaus, nyt kun on ilmaistuotteesta kyse, niin ei tietenkään mennä maksamaan, mutta nyt jos olisi ollut maksullisesta tuotteesta kyse, niin käytäisiin maksamassa Visma-Payn kautta tai Checkoutin tai Klarnan tai mikä sulla onkaan se maksupalvelu, minkä haluat tähän liittää. Käytäisiin maksamassa, kun maksu on onnistunut, niin sitten samalla keinoin se käyttäjä ohjataan suoraan jo kirjautuneena tänne järjestelmään. Ja tuotekohtaisesti voidaan määritellä nyt täällä esimerkiksi tämä oppipaikan verkkokurssi, niin täältä löytyy suoraan näppärä toiminnallisuus, jolla oston jälkeen pystytään se opiskelija tai asiakas ohjaamaan haluttuun paikkaan. Tässä tapauksessa mä oon ohjannut sen tonne omat kurssit sivulle, joka on tämän näköinen. Omat kurssit sivulla listautuu kaikki ne kurssit, joihin opiskelijalla on käyttöoikeus. Ja täällä nyt näet tämän kurssiavaintoiminnallisuuden. Eli nyt jos haluat myydä niitä kursseja kurssiavaimilla, niin luot sen avaimen, toimitat sen asiakkaalle ja asiakkaat, opiskelijat rekisteröityy ensin järjestelmään, jonka jälkeen täällä yleensä omat kurssit sivulla, voisi olla ihan oma sivunsakin, mutta kuitenkin, niin tähän laitetaan se koodi, jonka olet luonut, ja tämä antaa käyttöoikeuden opiskelijalle niihin haluttuihin kursseihin tai ryhmiin. Mutta täältä nyt kun klikataan tätä kurssia, niin ollaan täällä nyt oppipaikan puolella, ja nyt kaikki nämä on täällä näkyvissä, mitä äsken tuolla näytin, kun ne on ollut kirjatuneena, niin en tietenkään nähnyt näitä sisältöjä, mutta täällä nyt näet, miltä näyttää tämä kurssiympäristö, nimenomaan tämä oppipaikan puoli. Täällä voi olla videoita, täällä voi olla tekstiä, kuvia, ihan käytännössä kaikkia nykyaikaisia sisältömuotoja, niin täällä pystyy olemaan äänitteitä, interaktiivisia sisältöjä, se on ihan mitä itse tahdot käyttää. Mutta täällä nyt on mulla malliksi vaan laittanut käytännössä tekstimuotoisia, näet miten tämä toimii. Ja olikos mulla täällä sitten, eipä tainnut olla täällä nyt kyselyä. Missään, oliko mulla tänne kysely tehtynä jonnekin? Eipä ollut tänne nyt kyselyitä, mutta niitä voit testata itse. Mutta täällä nyt ollaan tosiaan täällä oppipaikan puolella, mutta ihan samalla keinoin nyt, kun on kirjautuneena sisään, niin on tänne laittanut muutamia eri valikkoja näkyviin. Täältä pääsee kirjata ulos, mutta täältä päästään suoraan hyppäämään tänne yhteisön puolelle. Niin kuin näet, että kun luodaan käyttäjätunnus tonne, tai kirjaudutaan järjestelmään, ostetaan verkkokurssi esimerkiksi oppipaikkaan, ja jos haluat käyttää sekä verkkokurssialustaa, LearnDashia tai oppipaikkaa, niin kuin me ollaan se nimetty, sekä haluat käyttää tätä yhteisöalustaa, niin käyttäjä kirjautuu yhdellä ja samalla käyttäjätunnuksella ja salasanalla tänne järjestelmään. Täältä löytyy nyt sitten keskustelualueet, ne löytyy täältä. Täältä löytyy keskustelualueen jäsenet. Täältä löytyy dokumentit, jos haluat käyttää dokumenttina tätä. Nämä on kaikki täällä. Täältä löytyy sitten keskustelutoiminnallisuudet. Niin kuin näet, täältä pystytään lähettämään viestejä kaikille yhteisön jäsenille, tämmöisiä kahdenvälisiä viestejä. Ja tietenkin sitten tämä tämmöinen ryhmäkohtainen keskustelu, niin se tapahtuu täällä ryhmän omalla sivulla. Mutta tässä näet sitten sen, että miten voidaan käyttöoikeuksia määritellä täällä yhteisön puolella, eli pystyt antaa käyttöoikeuden kaikkiin keskustelualueisiin esimerkiksi ihan niin kuin oletuksena, tai sitten pystyt määrittelemään, että tämä keskustelualue on yksityinen, tänne täytyy pyytää käyttöoikeutta, tai voit erikseen myydä tänne keskustelualueelle käyttöoikeuksia. Ne voi olla kertamaksullisia tai ne voi olla toistuvaismaksullisia, eli jäsenyyksiä. Ja voit luoda siis tänne jäsenyyksiä, sulla voi olla eri tasoisia jäsenyyksiä, eri hintaisia jäsenyyksiä, ja ne sisältää vähän erilaisia käyttöoikeuksia. Ja sitten samoin täällä on sitten verkkokurssi osalta ihan sama homma, tämä on yksityinen kurssi, ja jäsenet on joko kutsuttava tälle, tai sitten mä voin täältä niinku yrittää ilmoittautua, mulle se sanoo, kun tämä on yksityinen kurssi, jonne ei voi ilmoittautua, niin en pysty täältä sitä edes tekemään. Sinne täytyy ylläpitäjä antaa käyttöoikeus. Mutta näitä yhteisöön liittyviä asioita käyn läpi tarkemmin
ihan omalla videollaan. Tässä tämmöinen lyhyt katsaus siitä, että minkälainen tämä on. Sitten täältä näppärästi navigointi onnistuu tuonnekin demosivuston puolelle. Eli pystytään täältä hyppimään näppärästi eri alustan tuotteiden välillä. Mallikauppakin on täällä nähtävissä, niin jos täältä haluaa käydä vielä kokeilemassa, miten tiettyjä tuotteita ostetaan. Ihan kaikki näihin tuotteisiin en ole rakentanut mitään automatiikoita tai näitä tuotteita ei ole olemassa. Nämä on vaan mallina täällä, että näytetään, että mitä kaikkea täällä voi myydä. Mutta siinäpä oli paljon asiaa, miten koulutuskone toimii, ja mikäli tahdot kuulla lisää, haluat saada vaikka demotunnukset tai haluat tarkemman esittelyn, niin täältä meidän verkkosivujen kautta löytyy varaesittely toiminnallisuudet, josta voit suoraan käydä varaamassa aikoja minun kalenteriin, niin mielellään esitellään ja kerrotaan ja näytetään. Ja tietenkin saat räätälöidyn tarjouksen, että mehän annetaan alustoja käyttöön hyvinkin helposti ja nopeasti, nopeimmilla esimerkiksi yhteisöalustan saa käyttöön muutamassa päivässä, kauppapaikan tai oppipaikan käyttöön muutamassa päivässä, tai sitten me räätälöidään ihan täysin räätälöityjä järjestelmiä. Voit olla, että haluat lähteä rakentamaan koko verkkosivustoa tänne ja näin, mutta tämä on kaikki sellaista. Pyydä meiltä lisätietoja, niin mielellään kerrotaan ja mielellään autetaan sinua, niin kuin ollaan autettu yli 100 suomalaista koulutusalan toimijaa tähän asti, ja pyritään kehittämään alustasta entistä parempi, entistä paremmin vastaamaan niitä kaikkia tarpeita. Mutta niin kuin näet, hyvin monipuolinen alusta on kyseessä, ja uskaltaisin väittää, että kaikista suomalaisista koulutusalustoista meillä on kaikkein monipuolisen nimenomaan liittyen näihin yhteisöllisiin ja maksullisiin toiminnallisuuksiin. Et erityisesti verkkokauppatoiminnothan meillä on alustassa hirveän hyvät. Ulkomaisista toimijoista vaikka School on sellainen, jota paljon käytetään. Meillä yhteisö toimii käytännössä samalla tavalla kuin School. Tai sitten Kajabi on sellainen, mitä paljon koulutusten myyjät käyttää myös Suomessa. Meillä on käytännössä kaikki samat toiminnallisuudet löytyy kuin Kajabista, paitsi että meillä ei ole valmista omaa sovellusta tuohon yhteisöön, niin se on sellainen, mitä meillä ei ole, mutta hyvin pitkälti kaikki Kajabiin liittyvätkin toiminnallisuudet ja kaikki muut koulutusalustat, mitä nyt maailmalla on, ja mehän ei olla pelkästään tosiaan valmis alusta, vaan pystytään räätälöimään, ja se kuuluu tähän meidän liiketoimintaan, että me vahvasti räätälöidään, vahvasti autetaan, ollaan kädet savessa asiakkaiden kanssa tekemässä tätä liiketoiminnan kehittämistä. Mutta kiitos, kun jaksoit katsoa videon. Tämä oli kuitenkin suhteellisen pitkä video, katsoit tämän loppuun, ja lisää paljon videoita on olemassa ja tulossa, jossa tarkemmin käyn läpi vielä, että miten järjestelmä toimii tuolla yksityiskohtaisesti. Mutta kiitoksia. Toivottavasti nähdään ihan kasvokkain tai verkkopalaverissa. Moi!